Oikein hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat. Tosi mukava olla tässä mukana ja kuulla tällaisia uusia edistysaskeleita ja olla toteuttamassakin niitä ja viemässä eteenpäin. No miksi Verohallinto on mukana tällaisessa asiassa, niin tunnetusti mä uskon, että kaikki tässä salissa tietävät, että Verohallinto on aika suuri tiedonkerääjä ja mistä ne tiedot kerätään kuin yrityksiltä. Koskien ne sitten sitä palkansaajaa tai yrityksen verotusta, niin sieltähän ne kerätään. Ja kun tässä on viime vuosina tehty hallinnollisen taakan keventämiseksi useita tutkimuksia, mun mielestä 2 tutkimusta, temmiläiset voi korjata, jos olen väärässä, mutta ensimmäinen tehtiin arvonlisäverotuksen osalta pelkästään, kun puhuttiin hallinnollisen taakan keventämisestä, ja nyt on tehty sitten laajempi tutkimus, ja nehän osoittaa, että Verohallinto omalla tiedonkeruullaan, raportoinnillaan rasittaa yrityksiä, voisiko sanoa melkein eniten. Ja totta kai tällaisessa tilanteessa niin on tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että kun niitä tietoja tarvitaan, niin millä tavalla me voisimme vähemmän häiritä sitä tiedon luovuttajaa ja kerätä ne tiedot rationaalisesti. Ja tässä on nyt sitten taas yksi mahdollisuus siihen suuntaan. Toki paljon on vielä tekemistä. No sen lisäksi, että ollaan tällaisessa mukana, niin koko ajan täytyy tietysti muistaa, että kerätään vain niitä tietoja, jotka ovat välttämättömiä ja tarpeellisia, ja vältetään kaiken turhan tiedon keräämistä. Ja tietysti myöskin sitten sillä tavalla, että meidänhän pitäisi, niin kuin täällä yhteiskunnassa kuulutetaan, näiden isojen tavoitteiden, joita Puu tässä edellä esitteli, kuten tuottavuustavoitteet ja näiden tiimoilta, niin tietysti aina muistaa se, että meillä viranomaisilla on aika paljon yhteisiä tietoja, me kerätään niitä moneen kertaan, ja Suomessa on käynnistetty hyvin hyödyllinen keskustelu siitä, että miten me voisimme käyttää sitä olemassa olevaa tietoa mahdollisimman paljon. Eli pitää pyrkiä optimoimaan tiedon tarpeet ja myöskin käytön tarpeet. No kaikkinensa myöskin sitten se, että pitää olla vaivatonta sille tiedon luovuttajalle, mutta tiedon käyttäjälle pitää olla sitä kautta myöskin mahdollisuus saada työn ja ajansäästöjä ja virheettömyyttä. Ja mä luulen, että me ollaan aika pitkälti nyt sellaisella tiellä, joka mahdollistaa tämän. Ja ennen kaikkea myöskin sitten se, että nythän nykyaikainen tekniikka mahdollistaa melkein mitä vaan voi sanoa. Mä olen niin vanha, että mä voin kertoa menneistä vuosista. Silloin aikoinaan, kun joskus 80-luvun lopulla olin silloinkin mukana, kun ruvettiin tällaisesta tyvistä keskustelemaan, tiedot yrityksiltä viranomaisille, niin muistan, kun lanseerattiin tällainen lause, että single face to business. Eli ajatus oli se, että julkisella hallinnolla on vain yhdet kasvot sinne bisnekseen päin ja kaikki tiedot kerätään samalla. No tämähän ei toteutunut, vaan kaikki raportoinnit on jokaiselle viranomaiselle omia. Jokainen on keksinyt omat koukeronsa sinne. Ja nyt on se tilaisuus, että vihdoin ja viimein päästäisiin tähän mahdollisuuteen, että tiedot kerätään kerralla ja on single face to business tällä julkisella hallinnolla. Tosi vaikea, kun näitä slideja ei ole täällä, niin tietää yhtään missä on menossa. No yritetään selvitä. Puhuu ihan omiaan täällä. Siellä on sitten sellainen slaidi tästä yrityksen sähköisen elinkaaren kehittymisestä, ja haluaisin sanoa siitäkin muutaman sanan siinä mielessä, että meillä on ollut yritystietojärjestelmä Patentti- ja rekisterihallituksen kanssa pitkään ja hyvin, mutta ollaan aika pitkälti manuaalisessa maailmassa, joskin se tietopalvelu, mikä siellä yritystietojärjestelmässä on, niin sehän pelaa aika hyvin sähköisesti, mutta jos puhutaan yritysten perustamisesta verkossa, niin vielä ollaan kaukana, mutta toiveita on. Me ollaan tilanteessa, jossa me ollaan saatu siihen yritysten perustamiseen sellainen lähtölaukaus. Meillä on yritysten yhteystiedot mahdollisuus hoitaa yrityksistä verkon kautta. Nyt ollaan käynnistetty osakeyhtiöiden perustaminen verkosprojekti.
joka varmasti vie tästä vielä tovin, vaikka hyvässä alussa ollaankin. Ja näin eteenpäin, että sitten tietysti muut yritysmuodot ja sen jälkeen yritysten tietojen muuttaminen ja yritysten päättäminen verkossa. Eli saataisiin myöskin se alkupää täysin sähköiseksi. Sinänsä se yritystietojärjestelmän tietopalvelu on osoittautunut jo oivalliseksi askeleeksi tietoyhteiskunnassa. Siellä on 17 miljoonaa hakua vuodessa ja jäi tuossa miettimään, että miten on ennen pärjätty. Että on se ollut mahdoton puhelin ja paperipalvelu, jos tämä kaikki on tehty puhelimen ja paperin kautta. Eli tässä on niitä kokemuksia, jotka on aina hyvä muistaa, että kun otetaan uusia askeleita, että niillä on tosi iso merkitys. No sitten puhutaan yritysten omasta liiketoiminnasta ja siitä varmasti tulee Vuokon esityksessä aika paljon. Puu mainitsi e-laskun ja itse kaipaisin tässä kirjanpitomaailmassa todellakin sitä, että päästäisiin siihen sellaiseen automaatioon, että sieltä palvelujen, tavaroiden tilauksesta asti aina lasku- ja myötekirjanpitoon niin saataisiin tämä automaatio pelaamaan, ja sehän onnistuu. Meillähän on hyviä esimerkkejäkin jo siitä olemassa. Ja kun sitten mennään tähän raportointiin, joka on meidän sydäntä lähellä Verohallinnossa, meillä on edelleenkin aikamoinen määrä siellä raportteja, niin saataisiin ne syntymään siellä yrityksen liiketoiminnan raportoinnin yhteydessä ylimääräistä vaivaa tuottamatta automaattisesti. Ja siihen tässä pitkälti pyritään. Siellä on teillä slaidi, jossa näytetään, missä me tänä päivänä ollaan tämän raportoinnin suhteen. Me ollaan siinä, että raportit tuotetaan aika monessa tapauksessa erikseen. Nähdään erillinen vaiva, kerätään ne tiedot joko jälkikäteen. Toki aika paljon nykypäivänä ne kertyy sen tilikauden mukana ne raportoitavat tiedot, mutta on paljon vielä sitä, että aina erikseen tehdään ne raportit, ja se jos mikä on sitä työllistävää, varsinkin kun niitä raportteja tehdään kaikille mahdollisille tahoille erikseen. No sitten siellä on raportointikoodiston periaatteista ja siellä on hyvät esimerkit siitä, mistä on kysymys. Eli siellä on yksinkertaisuudessaan kysymys siitä, että laajennetaan kirjanpidon tililuetteloa raportoitavilla erillä. Ja kun ne on tehty ne koodistot valmiiksi, mitä eri raportit, eri viranomaisraportit tarvitsevat, niin ne syntyvät silloin siellä automaattisesti siellä kirjanpidon ohessa ilman, että nähdään erikseen siihen vaivaa. No sitten tietysti herää kysymys, jota pitää vielä, totta kai me olemme eräällä tavalla alussa, niin pitää vielä miettiä, että esimerkiksi Verohallinnonkin kautta tällä hetkellä kierrätetään Patentti- ja rekisterihallitukselle tilinpäätöstietoja. Ja nythän tämä avaa ihan uusia mahdollisuuksia miettiä sitäkin, että tiedot menevät vaivattomasti suoraan kaikille tarvitsijoille ilman, että tarvitaan tällaisia kiemuroita. Ja varsinkin tässä maailmassa, jossa sitä aika paljon käytetään tätä manuaalityövaihetta, sattuu virheitä ja käyttäjien keskuudessa on aina silloin tällöin tyytymättömyyttäkin. Ja sitten, mikä tässä on oivallista, niin tämähän osoittaa sen, että raportoinnissa voidaan mennä aika pitkälle yksityiskohtiinkin, jos siihen tarve on. Eli kun mä nyt ajattelen viimeaikaisia keskusteluja esimerkiksi näistä tilinpäätöstiedoista silloin, kun on kysymys tällaisista merkittävistä asioista, niin moititaan, että ei ole riittävästi julkista tietoa. No siitäkin voidaan olla tietysti montaa mieltä, että mitä kaikkea julkisuudessa pitää esittää, ja siitä voidaan käydä sitten ihan erikseen omakin keskustelunsa. Mutta täällä esimerkkein näette, mistä siis on kysymys. On kysymys siitä, että on tuotettu koodisto, jolla mahdollistetaan tämä raportointi ja erillisiä vaiheita raportointiin näin ollen ei tarvittaisi. Tämä tietysti asettaa sellaisen haasteen, että kun mä ajattelen verotusta, niin meillähän verolainsäädännössä on vähän sellainen fiilis, että niitä tulee jälkikäteen niitä muutoksia, jotka vaikuttavat myöskin raportointiin. Ja tämähän pitäisi olla ehdottomasti niin, että etukäteen tiedetään,
mikä asia on muuttumassa. Ja aina pitää muistuttaa sit lainsäätäjää, että hyvissä ajoin, jotta saadaan nämä hyödyt aikaiseksi, eikä jälkikäteen. No missä sitten, mitä me voidaan luvata tässä vaiheessa Verohallinnon näkökulmasta, niin ollaan siinä vaiheessa, niin kuin täällä on todettu, että koodisto on valmis ja hieno suoritus. Täytyy antaa todella kova tunnustus tälle joukolle, joka tämän on aikaan saanut. Tosi upeaa, että se on olemassa. Miten tämä työ jatkuu, niin meidän Verohallinnon päässä, meillähän on tietysti tällaisia normeja, joita me noudatamme. Me päätämme Verohallinnossa aina sitten veroilmoitusten sisällöstä ja varmaan tuohon päätökseen on syytä kirjata, kun se on aika yksityiskohtainen, että mahdollistetaan tällainen. Me ei voida ketään pakottaa. Meillä on kaikki muutkin tavat oltava mahdollisia, mutta mahdollistetaan. Ja tietysti sitten meidän operaattorien kanssa, meillähän on tässä monenlaisia tapoja tuottaa tätä digitaalista tietoa. Meillä on tyvioperaattoreita, meillä on tällainen ilmoitin.fi-järjestelmä. Ja kun tämä raportointi tulee tässä muodossa, kun se tulee täältä koodistosta, jotta me kykenisimme sitä mahdollisimman nopeasti nyt jo hyödyntämään, niin me tarvitsemme jonkunlaista konvertoijaa tuohon väliin. Ja varmasti alkuvaiheessa me joudumme tekemään aika paljon yhteistyötä näiden operaattoreiden kanssa, jotta tämä homma saataisiin toimimaan niin, että jo vuodelta 2011, mä olen käyttänyt tuolla sanaa verovuosi, se on siinä mielessä vähän epätarkka, sanotaan, että niiltä tilikausilta, jotka alkavat vuonna 2011. Eli realisointiajankohta olisi näin ollen vuosi 2012, jolloin voisi ensimmäisiä tällaisia tulla vastaan. Ja tietysti haluamme tehdä kovasti yhteistyötä niin näiden muiden raportoijien tai raportteja käyttävien tahojen, viranomaistahojen kanssa, totta kai myöskin sitten tietoja luovuttavien tahojen kanssa. Ja mitä me tavoittelemme, ne tuli oikein hyvin puheenvuorossa esille. Kyllä tällaisella julkishallinnon arvoketjujen sähköistämisellä tavoitellaan sitä tuottavuutta, jota todellakin julkisessa hallinnossa pitäisi aikaansaada. Ja totta kai sinne yrityspuolelle sitten myöskin hallinnollisen taakan keventämistä ja sitä kilpailukykyä, mitä tässä koko ajan tarvitaan. Ja täytyy sanoa, että kaikki tämä raportointihan on niin kuin ollut tavallaan ylimääräistä työtä ja nyt se pitäisi saada sillä tavalla osaksi sitä automaatioprosessia, että tällaista ylimääräistä vaivannäköä näiden raporttien suhteen ei syntyisi. Ja kun täällä oli tästä e-laskuista puhe, niin itse vielä heittäisin tähän sellaisen, että vaikka meillä on standardeja ja rakenteet näissä laskuissa, niin haaste on, että miten me saadaan ne käytännössä toimimaan. Sehän on se avainasia, että meillä olisi käytännössä ne standardit niin, että kaikki niitä noudattaisi, silloin vasta syntyy tämä automaatioprosessi, mutta että jos me siitä huolimatta, että meillä on ne rakenteet kunnossa ja me ei niitä käytetä, niin se ei hyödytä meitä ketään. Kiitoksia.